suomalaislavasta. Kiekko Suomen päättyy saakka, enää muutama sekunti rangaistusta jäljellä. Leino. Vesa Lehtonen siitä kiekkoa itselleen. Ja näin on myöskin. Ja Palons jälleen kaukalossa. Saman jälkeen tulee peli kakkosen, taisi olla Paitsi erää 5-26 ja kolmatta erää pelaamatta ja aloitus keskialueen puolelta. Tuossa kun juttelin Suomen palveluksen kanssa tätä ensimmäistä peliä, niin mennään kuvaan, niin kaikki asiat ei aina mene niin kuin täällä Härmässä on tottu menemään. Esimerkiksi alkuun oli ruokailuun kanssa ongelmia, että tällaiset nuoret, aika kovalla ruokahalulla omistetut kaverit, niin eivät saaneet tarpeen ruokaa ja Suomen huolto joutui paikalliskaupasta sitten esimerkiksi aamiaisilla hankkiin vähän ekstra tavaraa. Mutta tilanne ja asia on hoidossa. Ja huoltajathan ovat siellä. Tästä ihmeellisiä kavereita. Saaneet riittävästi ruokaa. Aina jostain pystyvät toimimaan. Mitä ihmeellisimpiä tarvikkeita nyt. Terävä veto Salmiselta. Mens liikkeestori ueteensä Latvian puolustus vaivoin luutimaali edustan Hauskans. Aika paljon on Latvia käyttänyt 4 puolustajaa. Siksnas Virbulis, Rosinskis, Chris Lipsbergs. Vähemmän Hauskans, Skuratovs ja Livanis saaneet peliaikaa. Suomen pelithän jatkuvat. Ylihuomenna ottelua Tsekkiä vastaan ja siinä kyllä pelillisen ilmeen on syytä olla jo vähän toisen näköinen kuin tänään. Tänään vielä saa anteeksi tällaista pientä lipsumista ja vähän selkä pystyssä pelaamista, mutta Tsekkiä vastaan siihen ei kyllä missään tapauksessa ole varaa. Semminkin kun varmasti nuorilla leijonilla tavoitteena voitto. Se, että Latvia oli ensimmäisessä ottelussa tässä pelissä vastassa, niin se oli kuitenkin mun mielestä hyvä asia. Vähän ennalta, ei edes vähän, vaan selvästi heikompi joukkue. Saadaan kuitenkin, ollaan tehty 5 maalia ja niin kuin sanoit, niin kaikkeen annetaan vähän anteeksi. Ja Tsekki-peli on sitten se ensimmäinen todellinen mitta. Ja heti seuraavana päivänä tuosta Tsekki-pelistä Suomi kohtaa Sveitsiä uuden vuoden aattona. Ratkia mahdollisesti tämän aallokon voitto, kun Suomi ja mestari Ruotsi ovat vastakkain. Nyt siellä aikamoista sekoilijaa Lukers ja Palons. Akselilla siihen pääsee suomalaiset